jotain. Moi. Huonekin löytyi täältä. Tänne käytävät joka paikassa hyvin samanlaisia. No joo. Ei kovin mielenkiintoisia näkyy. Niin, minkälainen varustus täällä nyt sitten kaikkien kaikkiaan on. Katsotaan. Niin se puhelin. Tämmösiä ne tosiaankaan käytetään oikeasti. Juuri koskaan. En minä aika ole käyttänyt ikinä. Ja sitten tää on vedenkeitin. Ja sitten löytyy teetä. Ja näitä kahvita. No niin, teetä ja sokeri. Ja kun täällä joku meskateet. Kahvin näkyy. No, ehkä nyt pitää näitä kokeilla siinä. No niin, on ja televisio on tietysti. Ja sitten täällä kaapista löytyy. Silityslangalta on siellä ja siinä on silitysrauta. No niin, täällä voisi olla vaikka silikkeellä vaatteita, jos on lai. Muita tarvikkeita löytyy hotellihuoneesta, niin kenkälusikka. Kiitos. Sitten vielä tämmöisiä nyt on muissakin hotellissa ollut siinä. Ompelusetti. Ja toisella vielä sitten synkit. Miten se sanoo? Reusual Ring Home Keep in Your Purse. Aha, uudelleen käytettyä vielä pörssissä. Jep. Että semmoista. Joo, ei tässä muuta ole välissä. Uudenhan vaan piti tietenkin laittaa tuolta, tulee valot ja evakuointi suojella kannattaa kirjoittaa, että mistä katsotaan pääsee ulos. Koskaan tiedä mitä tulee tapahtumaan. Kyllä huone. Ihan perussetti täällä. Entäs minibaari? Sellainen näissä aina, että sitä minibaari on auki jotenkin. No, onko se vähän tiukkaa, on kyllä monta. Siellä on viinaksia pienempiä pullosissa. Viiniä, kuohumia ja tuuboria ja vissyä. Ja... Mitäs on tämmöset? Pastellia ja... Suklaatikkaa ja sipsiä. Aha. Sipsikaljaa, joo. Sitäkin voi tehdä sinne. Mutta enpä minä ole näitä yleensäkään käyttänyt näistä mitään. Ja matkoilla aina mukana jotakin omaakin evästä. Tällä kertaa hasselipähkinää ja manteleita ja banaaneja ja tuommoista elovina juomaa ja maapurun tuntuu rahkaa, marirahkaa. Tällaisia. Ei tule pikkunälkä yllättämään. Ja sitten huomisen päivän ohjelma. Päivä alkaa heti 9:00 aamulla ja jatkuu sitten ajankohtaisin aiheen ja mielenkiintoisin aiheen tuonne 16:00 saakka. Ja sen jälkeen on sitten vielä illallinen ja sitten varmaan jossakin vaiheessa teen tästä huomisestakin päivästä jonkinnäköisen videon. Sitä voitte odottaa tässä ihan lähiaikoina.